Minä olen Tarmo Koivuranta ja opiskelen kauppatieteitä Itä-Suomen yliopistossa ja pääaine on palvelujohtaminen. Laji on jalkapallo ja miesten ykkösdivisiona taso. Ja tässä on ollut niin kuin jalkapallokiertolaisena jo reilu 10 vuotta ja ympäri Suomea ja pikkusen ulkomaitakin kiertänyt. Mutta nyt sitten vuodesta 2009 Joensuussa. Se oli minulla aika luonnollinen valinta, että Joensuu on kotikaupunki. Ja pääsin opiskelemaan kauppatieteitä. Ammattikorkeakoulu on niin kuin taustalla siinä ja se oli niin kuin luonnollinen jatkumo. Mulla ei ole ollut niin kuin urheilu ja opiskelun yhdistämisessä isompia ongelmia, että sitä inhimillistä ymmärrystä on tullut opiskelupaikan puolelta ja myös sitten niin kuin urheilupuolelta. Ja tietysti akatemian rooli on ollut hyvin merkittävä siinä, että on pystynyt harjoittelemaan kaksi kertaa päivässä ja antanut sen mahdollisuuden niin kuin kehittyä urheilijana. Muutamia kertoja on toki ollut sellainen tilanne, että on joutunut opettajien kanssa sitä selvittelemään ja jättämään luento välistä, mutta ne on ollut kyllä hyvin vähissä ne kerrat, että niistä on kyllä niin kuin päästy hyvin yhteisymmärryksiin. No talvikaudella se menee niin, että me harjoitellaan tuossa areenassa, niin 8:00 aamutreenit, akatemiatreenit siinä ja sitten 10:00 jälkeen yliopistolle. Seuraharjoitukset on sitten 16:30 iltapäivällä ja siinä välissä kerkeä hoitaa opiskeluasioita. No tiedottaminen akatemian toiminnasta on parantunut niin oman lajin osalta kuin sitten yleisestikin. Että sitä informaatiota tulee nyt huomattavasti paremmin ja se on tietysti hyvä pitää mielessä jatkossakin. Että siihen niin kuin kiinnitetään huomiota ja tietysti toinen asia, mihin niin kuin ehkä kehitettävä on sitten että mahdollisuuksien rajoissa niin valmentajien yhteistyö, että miten saataisiin niin kuin resurssit mahdollisimman hyvin käyttöön tällä alueella ja tehtäisiin samalla mielenkiintoinen ympäristö tulla opiskelemaan ja urheilemaan Joensuun.